Rakkaat lapsoiset, tervetuloa jälleen kerran Videopukin videojoulukalenteriin. Tämä on ohjelma suoraan Videotunturilta, Tampereen Videotunturilta. Ja tässä ohjelmassa minä arvuttelen teille joka luukussa aina yhden elokuvan. Eli tämä on luukku numero 2. Ja jälleen kerran uusi elokuva on täällä teidän arvattavissa sitten. Eli muistakaa säännöt. Eli minä selitän tästä takakannen, minä selitän mitä olen mieltä tästä elokuvasta. Ja heti kun sinusta tuntuu, niin sinä painat tykkään nappia, joka nappi on tuossa sinun siellä ruudun siinä alakulmassa sitten tässä YouTube-ikkunassa. Tämä on se pelin henki. Ja sitten kun olen paljastanut mikä elokuva on, niin lopussa sinulla on myös mahdollisuus voittaa tämä kyseinen elokuva itselläsi. Ilman postimaksuja, ei mitään, kaikki on hoidettu. Sinulla pitää olla vaan hyvä onni ja sinun on oltava myös tietysti kanavan tilaaja. No niin, lähdetään siitä sitten. Eli tämä elokuva, vilahtikohan se siellä, tämä elokuva, mennään silti tässä eteenpäin. Tämä elokuva menee takakansi näin. Jos käytät tietokonetta, joudut vankilaan. Stanley Jobson ehdonalaissäännöt ovat selkeät. Mutta 10 miljoonan dollarin potti odottaa, jos hän ottaa vastaan hallituksen salaisen agentin tarjoaman työn. Tarkoituksena on vastaa tietokoneella hallituksen lahjuskassa, koodinimeltään Nynnynny. Nynnynny on suunnitellut rikoksen, Nynnynny on hakkeri ja Nynnynny ja Nynnynny antavat taustatukea tässä räjähtävässä teknologiatrillerissä, joka yhdistelee vauhdikkaasti The Matrixin kameratekniikoita uskomattomiin toimintakohtauksiin, perkele sentään, josta eräässä pussilastillinen panttivankeja roikkuu helikopterista. No jopa sentä. Eipäs lueta enempää, ettei tule liian helppoa, mutta jos nyt jo arvasit, niin painahan suoraan sitä tykkäystä. Eli tää on tosiaan elokuva, oliks tää nyt vuolta 2001 tämä elokuva, ja tää oli semmonen leffa, mitä meitsipoitsi tai videopukki siis ei ollut aikaisemmin nähnyt, vaikka aina tohon aikaan kyllä 2000-luvun alussa niin kävin lähes kaikki toimintaelokuvat katsomassa, mutta jostain syystä tää sitten jäi katsomatta, ja tässä oli semmonenkin syy, että tämähän vedettiin elokuvateatterista pois tälläin 2000 syyskuun 11 terrori-iskojen jälkeen. Eli tää kerkes pari kuukautta olen teatterissa ja en ole ihan varma kerkeekö se Suomessa vielä silloin teattereihin. En ole ihan varma. Mut kuitenkin tää jäi katsomatta ja sitten jotenkin se on aina vaan mennyt ohi ja mä oon jotenkin ymmärtänyt sillä, että joo, tää oli varmaan ihan paska. Kaikki aina sanotaan, joo, yleensä aina kaikissa paikoissa sanotaan, että joo, ihan paskaa näin. Ja se on sitten vaan mennyt. Mutta nyt katoin tämän ja tämä on ohjannut semmonen äijä kuin Dominic Sena, joo, mikä on tehnyt musavideoita ja pari muutakin leffaa sitten. Ja oon oikeastaan aika iloinen siitä, että vasta nyt näin tämän elokuvan, sillä mä veikkaan, että jos mä olisin nähnyt tämän silloin aikanaan, niin mä en olisi välttämättä kauheasti tykännyt siitä, koska tässä tää on just tämmönen, tää on ehkä enemmänkin vähän samaan tyyliin kuin esimerkiksi Viimeinen partiopoika voisi sanoa, että kyllä tää on vielä aika 80-lukulainen elokuva, niin tätäkin voi sanoa, että tää on 90-lukulainen elokuva ja todella paljon semmonen 90-lukulainen elokuva. Ja siihen aikaan mä en olisi kauheasti arvostanut tätä asiaa, mutta nyt näin jälkeenpäin ajateltuna, niin oikeastaan tässä on aika hauskoja ja cheesejä juttuja kyllä tässä elokuvassa. Tässä näyttelee konnaa semmonen äijä kuin John Travolta, kyllä. Ja sitten tätä hyvää jätkää, hakkerijätkää näyttelee Hugh Jackman. Ja sitten meillä nähdään naiskauneutta Halle Berryn muodossa, että tässä on aika kova tämmönen castingi kyllä tässä leffassa. Ja tosiaan idea on siinä, että tämä Hugh Jackman menee sitten vähän hämärä hommiin sitten John Travoltalle, että sillä on joku semmonen juone, että se haluaa niinku jonkun superhypersalasanat johonkin pankkiholviin, että se saa pöllittyä niin vitusti rahaa sitten, että se oli joku CIA:n salainen rahasto ja tällä. No ei se ole niin tärkeää, vaan siitä tärkeää tässä on tämä visuaalisuus ja sitten nää niinku, minä niin rakastan näitä tämmösiä hakkerointikohtauksia. Eli Hugh Jackman, se hakkeroi tällä vitu, se rämpyttää niin perkeleesti näppäin, tällä niinku se satanan kissa siinä giffissä, niin mä lauta se vetää sitä niinku satana, tikkaa menee, kun satana Singeri ompelukone ja siis niinku
sitten joku siellä ruudulla, niin kun siellä monta ruutua, ja niissä kaikissa pyörii niin sellainen 3D-grafiikka, niin minkälaista hakkerointia tämä oikeasti on? Niin siis ei hakkerointi ole tuommoista, vaan se on helvetin hidastempoista hommaa. Mä en tiedä, varmasti on semmoinen elokuva, missä on realistisesti kuvattu hakkerointi, mutta tämä ei todellakaan ole se. Ja sit mä tykkään siitä, että tämä on hyvin edelleen niin tämmöinen 90-lukulainen, ja tämä on aika tämmöinen, jossain määrin tässä on jopa tämmöisiä niin sliisejä aineksia, eli Hugh Jackman tarvii rahaa, koska sen vaimosta on tullut pornotähti. Ja tätä niin kuin, tällä idealla revitellään tosi paljon, se niin kuin esitellään hauskana, ja sitten niin kuin, tämmöisiä rauncheja ideoita esitellään siinä. Tässä on yllätys alastomuutta, oi oi, Halle Berry yhtäkkiä on tissit paljon, mutta what the fuck? Näin ei ikinä varmasti siis jos taas tehty 2021, niin ei vittu varmaan olisi tämmöisessä elokuvassa. Niin, just tämä, ja siis niin kuin se varmaan se yksi syy, minkä takia tämä vedettiin silloin aikana, silloin syyskuun 11. päivän iskujen jälkeen pois, kun tässä on kohtaus, missä sellainen Matrix-tyyli räjähtää heti alussa, se muija räjähtää, sillä on pommipiste, se räjähtää tällä ja niin kuin se on kaikki niin kuin bullet timella, kaikki äijät lentelee sieltä päin helvettiä lasista läpi ja tällä, niin se on fantastic. Tämä on siis tämmöinen nihilistinen ja siis myös niin kuin tämmöinen sleazy ja nihilistinen elokuva ja tämä on hyviä action-kohtauksia ja lopussa on mahtava se, kun toi menee ne roikottaa sitä bussia tosiaan, niin kuin takakannassakin hehkutettiin. Bussia roikotetaan niin kuin helikopterista niin kuin downtown LA:n yllä. Ja siis mä oon aika varma, että nykyään ei tämmöstä kohtausta ei enää, niin kuin, tiedätkö, ei pystyttäisi niin kuin enää tekemään niin kuin sellainen niin kuin livenä. Siis ei vain saa lupaa tehdä tämmöstä. Ne on oikeasti roikottanut sellaista bussia helikopterista. Perkele sentään. Nää näyttää hyvältä. Travolta on hauska, Hugh Jackman on hauska. Mä tykkään sitä kohtausta, missä Hugh Jackman, niin se pitää murtautua tietokoneen häkätä niin kuin puolessa minuutissa johonkin satana hallituksen, johonkin satana superhypermestaa, ja se rämpyttää näppäimistöä tällä samaan aikaan joku muija imee sen munaa, ja samaan aikaan sillä on ase naamassa, niin siinä on hakkerointia, kyllä niin kuin minun makuuni, paras hakkerointikohtaus kyllä koskaan, ja taatusti se realistisin. Tämä elokuva, sinä varmaan arvasit, sinä pistit peukun jo, mutta jos et vielä arvannut, niin minä paljastan sen nyt. Tämä elokuva on Swordfish, operaatio Swordfish, ja tosiaan vuodelta 2001, ja Dominic Sena on ohjannut tämän herkkupalleron. Kyllä, ei, siis mä tykkäsin tästä, mä en vaan voi vastustaa, tää on niin cheesy ja niin semmonen niinkun niin erilainen, mitä nykyään enää tehdään. Siis mulla on ikävä tämän tyylisiä elokuvia, tämmösiä ison luokan aktion elokuvia, mikä ei yritä niinku vittu miellyttää jotain vitun kakaroita PG-13 ikärailla, vaan tää on selvästi R-rated, tää on tehty aikuisille, ja niinkun, tai varttuneemmilla yleisölle, ja niinkun näin. Tää on niinkun, siinä on se, mitä tarvitaan, väkivaltaa ja tissejä kyllä. 4 tähteä. Ja nyt, jos sinä et ole nähnyt Swordfishia tai haluat nähdä sen, tai muuten vaan haluat, niin nyt pistä siihen kommenttikenttään, ilmoita siihen, että kerro mitä sä tykkäät Swordfishista, tai kerro mitä sä tykkäät Videospacesta, tai pistä vaikka jouluterveisiä, tai joulu fuck you, mitä tahansa ikinä. Päästä kun kirjoitat siihen kommenttikenttään, niin minä sitten tässä vuorokauden sisään niin arvon sitten sieltä jonkun sieltä nimistä, sieltä kommenteista, että kuka tämän saa, postikulut on maksettu, tai jos haluat tulla poikkeen, niin pääsee sitten hakemaankin sen sitten siitä. Mutta tämä on se pelin henki, älä kommentoi mitään, jos et siis halua olla mukana arvonnassa. Ui ui ui, Swordfish, hyvä joulun alun filmi. No ei tämä ehkä välttämättä kauhean jouluisa elokuva ole, mutta en minä koskaan väittänytkään, että tässä joulukalenterissa jouluelokuvia pelkästään käsitellä, vaan ihan laidasta laitaa. Joten, Swordfish! Huomenna jatketaan.
joulukalenterin parissa sitten, mikä ikinä filmi siellä sitten onkaan sillä kerralla. Ja nyt, hyvää päivän jatkoa. Ai niin, tää muuten on toinen päivä, tämä on kakkoskalenteri, joten se on semmoinen Videospace Vilhopojan sitten myös syntymäpäivä, että sekin piti mainita. Ja sitten synttärilive on sitten tulossa, niin katsotaan siellä sitten lisää. Okei. Se on lauantaina sitten, eli kolmas päivä. No niin, okei. Moro. Oi jumalauta. Vittu, tulee kuulla. Vittu, tää parta.